Moikka moi! Se on taas Pyryn ennakkostudiolähetyksen aika. Oikein mukavaa sunnuntai-iltapäivää. Tänään täällä Nokia jäähallissa vietetään lasten sunnuntaita. Ja tänne studioon meille on suoraan tuolta keikkapaikalta saapunut nokialainen rap-yhtyön veljeskunta. Studiossa tosiaan on Markus Isomäki, Janne Välimäki ja Kalle Kuusinen. Tervetuloa pojat lähetykseen. Te olitte tosiaan just äsken tuossa lauteilla, niin mitenkäs, minkälainen keikka oli? Vähän lämmitettiin peliä ennen noita kampia. Oli mukava vetää, kun ne tuli siihen mukaan joraa ja tolleen, että mikä tää nimi on mukana. Hyvin meni. Minkälainen keikkapaikka tämmönen jäähalli on teille? No, kyllä nyt meillä on hienot noi laitteet, jotka on City-saudin hoitanut, että se on... Kuuluu hyvin, mutta nyt just sillä lailla, että tuossa jäältä vedetään, eikä ole mitään tarkkailuja, niin ne kaikuu täällä aika paljon. Laitteet on kunnossa, niin menee. Oletteko te ollut aikaisemmin täällä Nokia jäähallissa esiintymässä? Joo, ollaan. Okei, mikä tää vuosi? 2014. Oltiin silloin tosi jäällä ja oli kieltämättömän haasteellinen setti. Ei oikein kuulu taustaa. Mikäs teillä on ollut kaikista erikoisin keikkapaikka, missä olette vetänyt? Niin, sitä yritettiin tuossa äsken miettiä jo, mutta mikähän se olisi sitten? Niitä on kaiken näköistä erikoista ollut kyllä, hotellihuoneet ja tämmöistä näin. Siellä on vedetty vähän sen läpänteerossettiä, mutta... Mä luulen, että noi... juhannuksena olevat yksityistilaisuudet on varmaan, että siellä itsekin kun on vähän juhlatuulella, niin tällä vähän vaikea keskittyä siihen, mutta ne on ollut kyllä. Ja tuli mieleen tuosta noin, että tämmöiset puutarhajuhlat, kesän lopetusjuhlat on Nokialla muusikoilla, niin siellä ollaan oltu pari kertaa, niin se on kyllä mun mielestä aika erikoinen mentää pienessä teltassa. Mulla on vielä siihenkin, niin toi meidän basisti ei päässyt sinne, kun vedettiin livebändillä, niin mä jouduin soittaa passoja ja melkein ilman reeniä, se oli aika hauska. Mitenkä tommonen räppi istuu puutarhajuhliin? Kyllä ne tykkää, että se on just toi ikäluokkakin vaihtelee semmosissa, niin kyllä ne kun pääsee meininkiin mukaan ja niin ne joraa, että hiki lentää, hyvä myyntipuhe. Minkälainen keikkavuosi teillä on tänä vuonna ollut? Tää on ollut kyllä Älä rukkaa mun suuntaan. Pidäksä? Tää vuosi on ollut kyllä nyt on ollut eniten keikkaa, mitä meillä on ollut aikaisemmin ikinä. Että tää on oikeastaan mennyt aika noususuhdanteessa koko aika siitä, että me on aloitettu ja julkaistu esimerkiksi vuosi sitten meidän EP. Niin oikeastaan sekin toi mun mielestä ehkä pikkasen lisää. Sitten me otettiin vielä bändijuttuja, että soitetaan live-bändin kanssa. Niin tää on ollut noususuhdanteessa. Tänä vuonna on ollut eniten keikkoja, mitä meillä on aikaisemmin ollut. Että hyvä vuosi mun mielestä, kaiken kaikkiaan. Te olette voittanut teidän uralla 2 semmoista bändikisaa, niin minkälainen alusta se on ollut ponnistaa teidän bändille? No, kyllä eka bändikilpailu niin oli semmoinen, että siitä vasta alettiin tosissaan tekee näitä biisejä ja miettii, että kyllä tästä voisi jotain tulla. Et käytiin kokeilemaan, että siellä oli monenmoista kovaa bändiä ja kummassakin kilpailussa. Ja tämä viimeisin nyt oli tällä live-bändillä, niin se myös ponnisti siihen, että tiedetään, että meidän kannattaa tehdä tuommoista live-bändimaskua kanssa. Ja on ollut hyvä, että näkyvyyttä on tullut ja hyvä CV mun mielestä, että bändikilpailu voitot. Niin. Niin mikä teidät sai juuri niiden kisojen kautta yrittää sitten tunnettuutta Suomessa? Paha on sanoa, Markallaan jotain. Se oli oikeastaan se ensimmäinen bändikilpailu, niin haluttiin lähteä kokeilemaan. Että tykkääkö jengi vielä miten me saadaan mukaan semmoista väkeä, jotka ei tässä meidän veljeskuntaporukassa, eli tässä perheessä niin sanotusti, meidän kaverit ja perheet ja tällainen näin. Lähtiin kokeilemaan. Sitten tämä toinen bändikilpailu oli, että oli jo vireillä tämä live-bändisysteemi. Meidän manageri sanoi sitten vaan, että tällainen kilpailu olisi, että haluatteko lähteä kokeilemaan. Että se on vaan
oikeastaan pelkkää plussaa meille. Niin se lähti sit siitä. Et meillä oli kuitenkin julkaistuja biisejä jo ja me tehtiin niihin sovitukset bändin kanssa. Ja lähdettiin testailemaan, että mitä rockiväki tykkää niinku tommosesta, ei nyt ihan metalcore eikä nu metal tyyppisestä, mutta niinku livebändin kanssa sovitetuista rappibiiseistä, missä on kuitenkin särkitaraa ja basari, tuplabasarisysteemeitä ja sellaista, niin kyllä ne tykkäs näköjään. Mikä se teidän vahvuus on ollut niissä kisoissa? Miksi te olette voittanut ne? No se on se, että vedetään rakkaudesta siihen hommaan tunteella ja me on hiottu ne niin kuin kaikki esiintymiset, että me reenataan paljon, mikä on aika harvinaista, taitaa olla räppipiireistä, se on vähän silleen, että vedetään vaan ja katsotaan mitä tulee. Meillä reenataan hyvin koko show, vähän katsotaan, että mitä liikehditään ja vaatetus ja kaikki tämmöiset. Meillä on niinku ollut tavallaan ehkä osa vahvuutta noissa kilpailuissa semmoinen, että me ollaan oltu aika lailla erilainen porukka mitä niinku muut bändit. Tää Tampereen kilpailu, niin tosi tämmönen rockipainotteinen homma. Ja sit tavallaan sen takia haluttiin Jack the Roosterin legendaarinen tämmönen rockilive paikka. Niin että mennään sinne bändin kanssa, et silloin alettiin niinku siihen kisaan oikein. Keksitään joku tämmönen juttu. Te olette täältä Nokialta lähtöisin, niin minkälainen paikka tämä Nokia on ponnistaa teidänlaiselle yhtiölle? On ollut tää vaikeeta, mutta kyllä me mainostetaan aina Nokiaa kaikki jutuissa. Mutta kyllä mä luulen, että kova duunia tehdään, niin vielä jostain kohtaa lähtee vähän muuallekin. Ja nyt tähän vuosi on ollut siitä kivaa, että me ollaan keikkailtu muuallakin kuin Tampere. Nokia-väliä. Täällä nyt olisi tai on tilaa meidänlaiselle bändille. Ei se niinku silti helppoa, että ei ihan hirveästi ole räppäreitä, nimenomaan rap-bändejä tai artisteja. Että joku siellä on ja itse asiassa nyt sieltä alkaa ehkä puskeenkin jo sitten taas perästä. Et me ollaan vähän semmonen laduntekijä siinä mun mielestä. Mutta ei helppoa ei oo silti. Teitä on kolme jätkää, te olette tavallaan vähän niin kuin jääkiekossa tuommoinen hyökkäysketju, niin kuvalkaas vähän toisianne, että minkälaisia te olette. Aloitetaan vaikka, minkälainen toi Markka on teidän muiden mielestä. Tuommoinen fiksu jätkä, kova yrittää tehdä meille biittejä ja tällaista. Kova tekee duunia. Laadukkaat rapit mun mielestä. Lahjakas. Mites sitten siinä sentteri Vällis, niin mitäs? Häntä kuvailisitte? Aika helppo tää. Tää on ihan niinku 100-prosenttinen showmies. Niinku, se on tavallaan se meidän live-esiintymisen sydän siinä. Ja sillä lailla ei tarvi ei tarvi ikinä miettiä, että onks Janne tosissaan vai ei. Että se on niinku ihan nimenomaan. Ei vaan äijä on ihan koko sydämestään mukana ja niin se pitääkin. Eikä mä vähättele sitä, etteikö mekään oltais, mutta niinku se, että nyt jos tarvii jotain Jannesta kertoa, niin semmonen, joka vetää täysin. Mitenkä sitten Kalle? Kalle on tarkka kaveri näissä kaikissa jutuissa. Kalle tekee meistä sen, että me homma toimii, niin näytetään hyvältä ja kuulostetaan hyvältä. Et jos mä oon silleen, että nyt jätkä tää vedetään näin, niin Kalle tulee vielä siihen viilaaseen. Tarkka. Joka on hyvä, se tekee myös veliskunnan yhden niin päiväyksen siihen kanssa. Kalle tietää mitä tehdään ja myös lahjakas musiikillisesti todella. Nöyrä tekee duunia, kova duunin tekee muutenkin ja sit just niissä se, että Kalle on kova miksailee ja koittaa tehdä niin kuin justiinsa viilata sitä viimeistä huippua niihin biiseihin, mitä tehdään niin kuin silloin, kun tehdään pelkästään niin kuin keskenään. Kallella on kovan luokan, ei nyt kokemus vielä, mutta kovan luokan tatsi. Teillä on tosiaan toi musiikkityyli pikkusen vaihtunut, niin kuin sanoittekin, että bändi on tullut mukaan teillä. Niin tuntuuko, että nyt olette löytänyt sen oman tyylinne? Joo, kyllä meillä on silleen, että meillä on aina ollut, että me tehdään vähän kaiken näköistä. Meillä on nyt taas tullut tää uusi homma, tää rockiräppi. Se on siitä hyvä kyllä ja kaikki on tykännyt tästä, että tätä kannattaa tehdä, koska tällaista ei taida hirveästi olla Suomessa. Kolme räppäriä räppää ihan
miten nykypäivänä räpätäänkin ja sitten vielä bändi soittaa siihen särkitaraa ja rummut ja kassat ja kaikki äänitetään aidot eikä tietokoneella tehtyä. Se on kyllä tuntunut hyvältä, mutta toi normi räpin teko on myös, ettei mistään olla unohdettu. Meillä on tavallaan niinku tämmönen yks vaihe ja osa tässä meillä niinku projektissa, että sitten meillä on niinku myös ollaan niinku tekemässä kyllä ihan tämmöstä perinteisempää mukaan niinku sivuttaa, että tämä on niinku tämmönen meidän ja bändin välinen kombinaatio, mikä sillä tehdään nyt niin omaa juttua, että ei ole tavallaan omaa juttua siellä kolmistaan. Teillä oli tää vuosi kiireinen ja ensi vuosi on vielä kiireisempi, niin kertokaa vähän, että mitä ensi vuonna on luvassa? Uusia biisejä. Toivottavasti sitten sitä myötä vielä niin kuin enempi keikkaa olisi kyllä ihan todella tervetullutta. Mä sanoisin nyt, että varsinkin viime päivien perusteella, niin mä uskon, että meillä tulee olla ihan hemmetin hauskaa. Sitä mä odotan. Keikkatilanne pitää kysyä tuolta meidän managerilta. Joo. Ei paljasta meillä mitään. Toivotaan, että tulee siitäkin hyvä vuosi tulossa ja varmasti. Monenmoista biisiä toivottavasti saada ulos. Tää vuosi meni nyt siinä henkkaukiin ja oli bändikilpailua ja näin, niin nyt sit saadaan ulos niitä kappaleita, että tulee bändillä ja sitten tulee normiveliskuntaa. Ja jos joku vaikka nappaisi sitten johonkin radiosoittoon ja näin, niin kyllä siinä keikkailua tulee varmasti. Et meillä on siinä hyvä ollut, että ollaan keikkailtu niinku hyvin, vaikka ei yhtäkään radiohittiä näin. Eikä meidän kuuntelumääräkään mitään suuria ole, mutta se on se meidän keikkailu on se paras meitä. Kun joku näkee livenä, niin on, että hei, tuutte sinne ja tuutte tänne ja näin. Ja kyllä manageri. Se on nyt hommattu manageri, että 2018 vuosi tulee olemaan kova, niin se ainakin sanoi saunassa. Mä haluan sanoa vielä tuohon ensi vuoteen, että hei, videoprojektit meillä on käynnissä, että saadaan vähän semmoista audiovisuaalistakin. Jos joku musavideotekijä kattelee, niin ottakaa yhteyttä. Siinä tuli viestiä sinne päin. Te olette tosiaan keikkailu esimerkiksi Tammelfesteillä 2 kertaa ja ollut lämpäämässä JVG:tä, Fintelligenssiä ynnä muita, niin minkälaisia kokemuksia semmoiset isot keikat on ollut? Ne on ollut hienoja kokemuksia ja se on niinku tuonut keikkakokemusta tosi paljon, että on päästy isoille keikoille jo heti silloin, kun oltiin vielä alkuvaiheilla. Niin se on hyvä ollut. Oi ja Fintelligenssin lämpäyshomma, että silloin se oli oikeastaan niinku eniten alussa se homma, niin olihan se niinku semmoselle miehen alulle niin, ja räppärin alulle, niin oli se aika siistiä. Plus ei pidä unohtaa, että Energia aamupojakki oli siellä ja päästiin murattelemaan, niin oli se kyllä ihan, se oli törkeä siistiä mun mielestä. Se on kyllä yksi mieleenpainuvin mun mielestä. Meillä oli niinku ennen sitä ollut tavallaan muutama nuorisotila keikka, että me oltiin niinku, oli niinku oikeastaan ihan ekoja keikkoja vielä oikeastaan se Fintelligenssikka, että sen takia jäänyt mieleen, että toki nämä kaikki muutkin on tosi upeita, mennyt niinku Tammelfesteilläkin, koitettu mennä niin isosti kuin pystyy, niin meillä on niinku resursseja. No nyt ollaan jäähallissa ja tuossa on tosiaan kohta jääkiekkopeli alkamassa, niin minkälainen suhde teillä on tuohon kiekkopuoleen? Jannenkaan ollaan vielä kovempia kiekkomiehiä. Markka on enemmän jalkapallomiehiä, niin kyllä Jannekin, mutta Jannella on aikaa seurata molempia, niin itse tulee seurattua enemmän läppää. Mun on pakko sanoa tuohon, että vaikka mä oon pelannut, niin siis budista nimenomaan, niin mä en kerkiä seuraa. Mulla on toi Tappara ja sitten Pyryn pelejä on seuraillut ja on käynyt fanireissuilla ja tälleen. Niin Pyryäkin tulee seurattua, nyt saitte hienot paidatkin päälle tuohon esiintymiseen. Joo, tietysti mielellään kotiin, jos sais seinälle. Teillä on tosiaan vielä ensimmäisellä erätauolla toinen keikka täällä hallissa. Minkälainen show siitä on tulossa? Siitä tulee iso show ja siihen vedetään semmoinen urheilukappare kuin Tunnusta väriä. Se kertoo urheilukannattamisesta. Ja kiva, että olisi väkeä kuulla sen biisi, kun sitä ei ole äänitetty vielä ja näin. Ja noita kutsujen kanssa ja toi Masku
maskottikaveri siinä, niin pistetään bile pystyyn. Se on siitä, kun tulee. Joo, mennään isosti. Kiitos pojat, kun ehditte studioon tulla vieraaksi.